Keskiviikkoilla on käynnistää kylmäviristeinen ryhmä jo 2100 metrin matkalla pois numero 6 Tuuli Hili. Lopetti linjalla for Kalkudrika he startuotui sen etunre meterstyrkkö numero 6 Tuuli Hili. Lähtöauto on liikkeellä ja starttina matkaa runsaat 100 metriä. Lähtö hyväksytään hyvin liikkeelle. 3 Turo Ruutuselle vastaa 1 Liinan Leikki, mutta 3 Turo Ruutu kärkeen. Lähtölaukka numerolle 7 Holarisen ulkoradoille. Kiihdytyksen laukkaa lyhyesti myös numero 9 Muiston Prinssi. 3 Turo Ruutu jatkaa kärjessä. 1 Liinan Leikki on sen kannoilla. 4 Antinondin kolmantena sisärataa pitkin. Sitten sen tuntumassa 8 Ironeito on toisella radalla. 4 sisällä 9 Muiston Prinssi. Toisena toista rataa 2 Virineko. Kolmantena 10 Henkan Huima. Sen sisäpuolella 5 Hilbert Liina ja muita tavoittaa 7 Holari. Takasuoraan mennään ja 3 Turo Ruutu jatkaa kärkipaikallaisen nimiin avauspuolikas aikaan 23,0. Hyvää vauhtia on pidetty 1,5 kierrosta matkaa maaliin. 1 Liinan Leikki jatkaa johtavana takana. 8 Ironeito on sen rinnalla toisella radalla. Tämän takana toisessa ulkona 2 Virineko. 4 Antinonni kolmas sisällä. 4 sisällä 9 Muiston Prinssi. 10 Henkan Huima kolmantena toista rataa pitkin. Sen taakse on edennyt 7 Holari. Ja sisärataa viimeisenä 5 Hilbert Liina. 1250 metriä on keskiviikkoillaan ensimmäisessä lähdössä matkaa maaliin ja 3 Turo Ruutu on kärjessä saanut rauhoittaa vauhtia. Sen rinnalle on edennyt 8 Ironeito, 1 Liinan Leikki seuraa johtavaa ja 2 Virineko on toisessa ulkona. Ja Turun Ruudun tahtiin mennään ensimmäinen tonni, se mennään aikaan 25,5. 2.9 mentiin, toinen puolikas lähdetään viimeiselle kierrokselle. 4 Antinonni jatkaa kolmannessa sisällä, 10 Henkan Huima kolmas ulkona. Sitten ovat rinnakkain 9 Muiston Prinssi, 7 Holari ja porukan päättää sisärataa 5 Hilbert Liina. Runsaat 800 metriä matkaa maaliin ja numeron 3 Turo Ruutu tahtiin mennään. 2 Virineko kääntää kiriin kolmannelle, sen perään kirissä 10 Henkan Huima. Näin 9 Muiston Prinssi on päässyt nostamaan toiseen ulossa. 1 Liinan Leikki jatkaa johtavan takana 4 Antinonni kolmas sisällä ja johtavan tuntumassa toista rataa pitkin 8 Ironeito. Kolmannelle on kääntänyt häniltä myös 7 Holari kärjessä 3 Turo Ruutu ja se vetää kolmannen puolikkaan aikaan 28,0. Lähdetään viimeiselle 500 metrille. 1 Liinan Leikki on johtavana takana, sen rinnalla 8 Ironeito, 2 Virineko on kolmannella, sen takana 10 Henkan Huima, 4 Antinonni on kolmas sisällä ja se on vailla kiritillä saman kuin toisessa ulkona numero 9 Muiston Prinssi. Runsaat 300 metriä matkaa maaliin ja 3 Turo Ruutu jatkaa kärkipaikalla. 1 Liinan Leikki on sen takana, ei pääse vielä kääntämään kiriin, sillä 8 Ironeito kestää sen verran toisella radalla. 2 Virineko kolmatta, 40 Henkan Huimia, 7 Holari paikkaa jälleen laukkaansa vahvasti ja tulee 4. Laukalla 2 Virineko. Kärjessä 3 Turo Ruutu, se irroittaa. Ulkoa tulee 7 Holari, sisällä on 1 Liinan Leikki ja 4 Antinonnikin on päässyt kiriväylille ja kirii kakkosena. Ykkösenä on 3 Turo Ruutu, jotta selvästi 4 Antinonni kakkoseksi, kolmanneksi 7 Holari. Tämä menee numerolle 3 Turo Ruutu. Viimeiset 500 metriä 26,5. Sista Femmunda Mettäärä Tjukuseks Femme. Seuraavan lähdön kaksi esittelyyn 10 minuuttia. Tiu minuuttär till defilering Loptvo. Ensimmäisen lähdön voittajaksi vahvistetaan numero 3 Turo Ruutu, 26,2 voittoaika.
etusuoralla esittäytyy ensimmäisen lähdön voittaja numero 3 Turo Ruutu. Matti ja Heli Säteri ovat Turo Ruudun kasvattajat. Tomi Saarinen Asikkalasta omistaa ja valmentaa ja Tommi Kylliäinen ohjasti voiton. 26-2 oli voittoaika. Lämpimät onnittelut.